on sitten kuulemma halpa semmonen ravinto, tosi halpa ruoka, mutta se on edelleenkin kiinni. Juu. Tää on iso kaupakeskus ja rautatieasema, mistä lähdetään sitten. Eli 3. raide, mistä sitten lähtee juna Jurmalan. No niin, tässä on sitten nyt halpa ravintola Lido. Mennään kattoo mikä tuolla on. Aukiolot. Meillä ei ole mitään nälkä nyt, mutta kuulemma tässä on nyt tosi halpaa. Tässä me ollaan puutarhassa jossain rautatieaseman viereen. Tässä on vessa löytyy ja sitten on hyvin semmoinen kaunis puutarha. Kauppakeskus Stockman on tuolla, en tiedä kyllä sitten tuo Stockman. Sitten tää rautatieasema. Sitten on hieno tämmönen puisto. Oi! Juu! Jokohan olympialaiset alkoi pian, kuinka tässä nyt oikein meni. Hienosti toi Seinäjoki tossa liplattaa ja koskahan ne triatlonistit siinä uiskentelee. Kuultiin semmoista vähän, että ne ui siinä kohta ja vesikin olisi putsattuna, mutta aika vihreätä kuraa näkyy olevan, mutta kyllä ne kohta siitä menee. Meillä on ainakin kisajuomat tässä kyllä nyt niinku valmiina jo, että ollaan äiti paikalla kattelemassa. Näkyykö yhtään uimaria? Ei näy vielä, me ollaan hyvissä ajoissa paikalla. On tässä vessassa ja tässä ei mitään toiminut tahana, että se kuulemma se pitäisi koskea tästä. Ja sitten saipua tuli tuolta. Saatte sitten pestua kädet. Me lähdetään nyt junalla tonne Jurmalaan ja rautatieasemalla sitten toi 3. raidelta sitten lähtee sitten kaikki näitä junat ne lähtee sitten Jurmalaan päin. Ja meidän sitten pysäkki pitäisi olla toi Maajouri, justiin se semmonen nyt näkyy. Eli mennään siihen asti. Se on toi Jurmalan keskusta. Pitäisi olla. Pääsimme nyt pois tosta junalta. Paikka on tää Maajouri. Ja nyt lähdetään sitten vähänkin. Heippa Juuna. Lähdetään se hotelleen päin ja katsotaan merta. Tässä kun kävimmekin tässä hetkin tosta se on just vastaan tullut vessa. Eli saa käydä. Joo. Eli kaikki on olemassa. Joo, tässä Jurmalassa nyt etsitään meidän hotellia. Junasta jäätiin pois tuossa vähän matkaa sitten ja tässä on tämmönen kävelykatu. Tää on hyvinkin elävä tämmönen näin, että katsotaan. Tässä on tämmöistä pikkuputiikkia joka puolella ja
porukkaa on kovasti liikkeelle ja yli 20 astetta on lämmintä, 22-3 astetta tällä hetkellä ja vähän puolipilvistä. Oikein mainio keli. No niin, Ai. tässä on kebaabipaikkakin. Mä en ikänä tuu tänne. Se on Eikä. surkeen näköinen eläin. 30. Ota siitä grillattua oklua 30. Öklyäkin grillattu ökly. Liellopou. Ota siitä 29 €. Juhu. Beef fillet steak. Marinaatu grilli. Vegetablessia, hei. Ei oo kallis. 29. Oi joo, kallis. No. Tässä me saavuimme meidän hotellin asti, että kohta mennään sisään, vaikka meillä on kirjautuminenkin on kello 3 ja nyt on kello 2, että no mennään sinne vaan, sitten jätetään matkalaukut ja mennään tonne rannalle. Ui, tämmöstä pientä putiikkia vieressä kapakoita sun muuta tämmöstä vanhoilla. niin. Meidän huone. Tässä on ihan mahtavaa, ajatellen, että niin mahtava. Se, meillä ei ole parviketta, mutta mä ehdottin merin näkymää, mutta ei se näkynyt mitään tästä. Tässä on tämmönen kylpytakkikin olemassa huoneessa ja sitten tossut, kertakäyttötossut. Semmonen hyvä, mukava kylpytakki, mulla on tämmönen. No niin, nyt kun lähdetään jääkaapin Suomeen kylpyyn, niin pitää sinne Kaljasaari ja sitten yksi pieni pullo pyrkälässä pitää olla kylmä tuo pikkupullo. No niin, kylmä. Tosi hieno hiekka. Sitten rannalla. Eli taas shashlikki maksaa 7,90 ja 50 joo. Kebabi sitten on jotain 8,50, kaalaskumpria tai makriili. Joo, sitten tämmöisiä lättyjä. Ja sitten
Mojito varmaan. Non-alcohol. Joo, se on 7,50. Joo. Tää on vähänkin samanmoinen, joo. Ja semmoset hinnat sitten on. Ei kovin halpa, mutta kuitenkin. Take a deep breath. Ihana paikka. Aurinko laskee. Vähän tulimme välipalalle. Mä en tiedä, miten mä tästä lähdetään sitten elävänä. Niin paljon tässä. Tilattiin vahingossa vähän liikaa. Mm.